Ensimmäistä kertaa maistan särkeä. Purkitettuna kylläkin. Tässä on jotain tomaattia. Mitä tässä oli? Tomaattia. No niin. Okei. No täytyy sanoa, että ei tämä tomaattikastike, missä tämä on, niin ei tämä kyllä ole niinku sitä kalaa pilannut sillä lailla. Niinku. Mutta kyllä se on se omanlainen kala. Vähän jännä. Todella hyvää. Ja tämä kastikekin on hyvää. Tämmöistä. Ihan tämmöisenään on tosi hyvää. Mä sitä tätä kastiketta. Hyvä on myös se. Ei ole yhtään mitään niinku, mitä se on se, mitään niinku sardiinia tai semmoista niinku, että se on ihan oma makunsa. Tätä löytyy myös chilinä. Tää ei ollut sitä chiliä, ei kai, ei. Tässä on kyllä niinku, on tässäkin jo jotain mausetta. On ihan hyvää. On. Arvosanoja. Puhtaasti. 5/5. Vähän jännitti, kun kuitenkin semmoinen kala, mitä nyt ei ihan joka päivä pääse syömään. Että mitä tää nyt sitten on. Mutta tota. On hyvä. On hyvä kastike. On hyvä kala. Ihan pelkästään. En tiedä, meneekö vähän niin kuin hukkaa, kun sitä pelkästään syö, mutta tämä sopisi jonkun kanssa, ihan minkä vaan kanssa, mutta vaikka riisin kanssa. Joo, 5/5. Särki. Särkikala. Särki on kala. Tämä on hyvä. Mistäs teille saataisiin?